Mitähän helvettiä mä oon selittämässä? Sosiaalisen median tekeminen vaatii resursseja. Se vaatii aikaa, se vaatii malttia, se vaatii suunnitelmallisuutta, säännöllistä sisällöntuotantoa ja pitkäjänteistä työtä. Sillä tavalla me voidaan ehkä saada aikaan sisältöjä, jotka koskettaa ihmisiä, resonoi niissä ihmisissä ja saa ne parhaimmassa tapauksessa jopa pitämään siitä kaikesta, mitä se brändi tekee siellä. Ehkä ne jopa kommentoi, jos ne oikein innostuu. Yritykset lähtee aika usein sosiaaliseen mediaan aika yksisuuntaisesti tarjoamaan sitä sisältöä tai nippua tarjouksia, joita heillä on tarjolla. Tai he puhuu siitä palvelusta ja ne puhuu itsestään. Mitä jos yritykset lähtökohtaisesti muuttaisi sen ajatusmaailman, että he rupeavat kuuntelemaan ja olemaan vuorovaikutuksessa sen ihmisen kanssa? Ja sitten jos se yritys tai brändi uskaltaa vielä antaa valtaa ihmisille siitä, että minkälaisia tuotteita heidän pitäisi tehdä tai koska niitä ihmisiä tulisi palvella tai mihin suuntaan se brändi on menossa. Okei. Sosiaalisen median tekeminen lähtee ihan sieltä liiketoiminnan strategiasta ja sen tavoitteista, jonka kautta me päästään siihen, että me voidaan miettiä tarkemmin, että minkälaista sisältöä me halutaan tuottaa, kenelle me oikeastaan halutaan sitä välittää ja mitkä olisi ne kanavat, joissa me tavoitetaan parhaiten ne meidän kohderyhmän ihmiset. Ja kaikkiin sotiinhan ei kannata lähteä. Kannattaa valita ne taistelut, eli ne palvelut ja kanavat, hyvinkin tarkkaan. Snapchat ja Periscope tarjoaa tosi hyvät työkalut siihen, miten brändin mielikuvaa tai brändiä ylipäätään voidaan rakentaa ja luoda sellaista edelläkävijä kuvaa. Jos sanoilla voidaan kertoa todella monipuolisesti ja todella rikkaasti erilaisia asioita, ja jos kuvalla voidaan kertoa enemmän kuin 1000 sanaa, niin mitä kaikkea liikkuvalla kuvalla voidaankaan kertoa? Liikkuva kuva tulee varmasti olemaan yksi asia, mihin brändien tulisi keskittyä, koska nyt jo tässä vaiheessa monet KV-firmat taistelee siitä, että kenellä on se liikkuvan kuvan ilmaherruus internetissä. Me ei keskustella pelkästään YouTubesta tai me ei keskustella Periscopeista tai Snapchatista, vaan nyt tässä on kaikki sosiaalisen median palvelut ottamassa osaansa tästä liikkuvan kuvan paletista.